Tervetuloa Respektan tietoiskuun kompressioavuksi jalkojen turvotukseen. Minä olen Puumarkan Sari ja toimin fysioterapeuttina Respektalla. Ja minulla on täällä pääsääntöisesti ollut kompressiotuotteet minun toimialani täällä. Tämä tietoisku tallennetaan ja sitten se voidaan toimittaa teille sähköpostilla ja voitte sitten palata siihen tarvittaessa. Tämän tietoiskun aikana voi jättää myös chattiin tai laittaa chattiin kysymyksiä. Ja täällä onkin tullut sitten ennakkoon jo kysymyksiä, johon sitten vastaillaan tuossa esityksen loppupuolella. Tervetuloa kaikille. Tämä tietoisku sisältää tietoa, mitä raajan turvotus on, miten se kompressio auttaa turvotukseen ja mihin kompressiota käytetään. Sitten käydään myös sitten läpi erilaisia kompressioteksteilejä, mitä on sitten saatavilla markkinoilla. Ja ensimmäiseksi sitä käydään läpi, että mitä raajan turvotus on. Ja se turvotus syntyy, kun sinne nestettä kertyy solujen sinne välitilaan. Ja sitä kertyy enemmän kuin mitä verisuonet ja imusuonet voi poistaa sieltä. Se on ihan lyhyesti, mitä turvotus on. Eli verisuonet ja imusuonet eivät pysty poistamaan sitä tarpeeksi sitä nestettä ja se turpoo sitten se raaja. Miksi turvotus sitten on ongelma? Turvotus heikentää verenkiertoa ja lymfanestekiertoa, eli se on vähän tämmöinen oravan pyörä. Ja turvotuksessa usein sitten iho ohenee, eli kun sitä nestettä kertyy sinne meidän soluvälitilaan, niin se pingottaa sitä alaraajaa ja iho ohenee. Ja toisaalta se sitten myös altistaa näille haavoille, kun iho on ohut, herkkä haavoille silloin. Turvotus voi lisätä kipua, ei aina, mutta useimmiten, ja vaikeuttaa sitten liikkumista sekä arjen toimia. Eli kun nilkka turpoaa, niin silloin liikkeet rajoittuu, ja silloin se hankaloittaa sitä liikkumista, nilkka ei koukistu niin kuin optimaalisesti. Turvotus heikentää myös kudosten ja haavojen paranemista. Että jos on vaikka säärihaava, niin heikentää sen paranemista olennaisesti. Ja voi aiheuttaa myös infektioita. Miten sitten kompressio toimii? Kompressio eli painehoito. Sitä käytetään tosiaan turvotuksen hoidossa ja siinä tulee sellainen ulkoinen paine, nousee ja vähentää sitten niitä hiussuonista kudoksiin tihkuvan nesteen määrää. Eikä kudoksiin ei pääse kertymään yhtä paljon sitä nestettä. Eli se ulkoinen paine estää sen. Se myös voi auttaa tosiaan siinä kivun vähenemisessä. Useilla asiakkailla on myös ihan pelkkä kipukin voi olla se oire ja se kompressio auttaa jo siihen. Mihinkä sitten kompressiota yleensä käytetään? Yleisimpiä on laskimon verenkierron häiriöiden hoito. Laskimon verenkierron häiriöt on todella yleinen vaiva. Sitten on suonikohjut. Suonikohjua hoidetaan kompressiolla. Lymfanestekierron häiriöt, niiden aiheuttama turvotus. Ja sitten infektioiden jälkeen esimerkiksi ruusu- ja säärihaavat on aika yleinen. Toki ne pitää olla hoidossa, eli tavallaan lääkityskunnossa. Säärihaava vähän jo parantunut, mutta yleensä näissä käytetään. Sitten on trauma aiheuttavan turvotuksen hoitoon. Jos vaikka nilkka on nyrjähtänyt, polvi vääntynyt,
ja siitä aiheutuu turvotusta, niin tukisukkia ja kompressiotuotteita käytetään paljon tämmöiseen hoitoon. Munuaisten vajaatoiminta esimerkiksi on yksi munuaisten toimintahäiriö, ja niihin käytetään erittäin paljon kompressio. Se on oikeastaan päähoito niissä, jos vaan muuten ei ole sitten muita sairauksia, jotka estäisivät kompressiotuotteen käyttöä. Leikkausten yhteydessä, arpikudosten hoidossa, eli jos on vaikka tehty polvioperaatio, nilkkaoperaatio, eli vähän niin kuin traumahoidossakin, niin kompressiotuotteilla autetaan sitä nestettä poistumaan sieltä, ja näin saadaan se aineenvaihdunta toimimaan paremmin, ja se haava-alue, leikkausalue paranee nopeammin. Aineenvaihdunta on se tärkeä osa siinä. Sitten mitä muuta turvotusta on, niin lääkkeet voi aiheuttaa turvotusta. Jotkut lääkkeet, suolainen ruoka, suola ja kuumuus, kaikki tietää, että kesällä kun tulee lämpöä, niin voi tulla myös sitä turvotusta sinne nilkkoihin. Ja sitten pitkä paikallaanolo, joko seisten tai istuen, niin se voi aiheuttaa sitä turvotusta. Mikä sitten on lääkinnälliset tukisukat? Mitä ne on? Tukisukka on sellainen yleisnimitys yleensä sukille, jotka antaa kompressio tai painetta pehmytkudoksille tietyllä tavalla. Muita nimityksiä voi olla, on tosiaan lääkinnällinen hoitosukka, kompressiosukka ja tukisukka. Ja lääkinnälliset tukisukat eroavat näistä niin kuin valmiina saatavista kaupan sukista esimerkiksi sillä, että näissä on nämä on niin kuin lääkinnällisiä, eli siellä taataan se, että se hoitopaine alenee asteittain. Ja se on nilkan alueella, se hoitopaine on suurin, sitä mitataan elohopeamillillä, ja se paine kevenee sitten ylöspäin mennessä, eli raajan yläosaa kohti mennessä. Eli jos ajatellaan niin kuin just sukassa, niin se on nilkan ja jalkaterän ja nilkan alueella voimakkaampi se puristuskompressio, ja sitten se kevenee ylös mennessä. Näin se auttaa sitä verenkiertoa ja immuunesteen virtausta, eli nesteet poistuu sieltä alhaalta, missä sitä eniten yleensä on. Sukat on mittojen mukaan valittavia, eli lääkinnällisissä sukissa aina otetaan useampia mittoja. Saattaa olla, että niin sanottuja markettisukkia, että mitä saa vaikka tuolta ihan yleisesti kaupasta, niin niissä voi olla vaikka kengän koko tai sitten voi olla vaatekoko, voi olla 39 kengän koko tai vaatekoko L, ja sen mukaan sitten tulee se sukka, mutta siinähän ei voi sitten taata, että se toimii välttämättä niin hyvin, koska voi ajatella, että kaksi ihmistä, jolla on 39 numeron kenkä, niin sitten siitä kengästä ylöspäin se jalka voi olla hyvinkin erilainen, että voi olla toisella paksu nilkka ja toisella ohut nilkka, ja sitten varsinkin polvitaipeen kohdalla, jos siellä on paksuutta, niin se voi olla, että sinne jää sellainen panta sinne polven alapuolelle, ja se estää sitä nesteen kulkemista, mikä on tarkoitus, että se neste menisi siitä ohi ja ylöspäin sinne verenkierron mukaan. Jos siihen jää semmoinen puristava panta, niin se voi olla päinvastoin haitta sille paranemiselle ja sille nesteen poistumiselle. Ja näissä tosiaan otetaan mittoja lääkinnällisessä hoitosukissa useammasta kohdasta, jalkaterästä, pootramitta, kantalu ympäri, sieltä otetaan nilkasta useasta kohtaa, ja että siinä varmistetaan, että se varmasti toimii oikealla optimaalisella tavalla. Sukissa on eri kompressioluokkia, pituuksia ja malleja. Kompressioluokkia on 4 ja pituuksia on polvimittaista, reisimittaista, mutta katsotaan niitä kohta lisää. Milloin kompressiotuotetta ei sitten saa käyttää? Semmoisia selkeitä ei-aiheita on, jos on valtimoverenkierron häiriö. Yleensä se mitataan vastaanotolla julkisella puolella. Se on ABI-mittaus, ja jos se on alle 0,5, tämä on tämmöinen nilkka-olkavarsi-valtimopainemmittaus. Jos se on alle 0,5, niin silloin
verenkierrossa on sen suuntainen häiriö, että siihen ei sukkaa kannata laittaa. Se on haitaksi. Sitten hoitamaton sydämen vajaatoiminta, eli jos on sydämen vajaatoiminta, mutta siihen on lääkitys olemassa, niin silloin se on ihan ok. Keuhkopöhö on yksi vasta-aihe. Ja sitten akuutti trombi, eli akuutti tukos siellä laskimon verenkierrossa, niin se on vasta-aihe. Mutta jos se on hoidossa, eli taas on se liuotushoito jo hoidossa, eli on sitä käytetty, niin sitten se on ok laittaa siihen sitten se sukka. Akuutti ruusu on ihan sama homma, että kun lääkitys on edennyt sen verran pitkälle, että tilanne on rauhoittunut, niin silloin voidaan sukkaa siihen laittaa. Liikkumattomuus, eli vuodepotilas, jolla ei sitä aktiivisuutta ole, eli tavallaan lihaspumppu ei toimi, ei ole nilkoissa liikettä ja ollaan vuoteen omana, niin silloin se on yleensä vasta-aihe. Sitten tuosta vaikeasta sydämen vajaatoimista voi tulla tämmöisiä laajoja turvotuksia ja silloin ei kyllä suositella sukkia. Ja jos vähänkään mietityttää, niin silloin kannattaa aina olla lääkärin yhteydessä. Toki vastaanotolla ainakin meillä aina haastatellaan asiakas joka tapauksessa, mutta lääkärin konsultaatio on aina hyvä kuitenkin olla, jos on tämmöisiä perussairauksia olemassa. Käy läpi vielä noita tyypillisimpiä käyttöaiheita noille kompressiotuotteille. Eli tämä laskimon vajaatoiminta on se yleisin oikeastaan, mitä vastaanotolla tulee vastaan. Se on etenevä sairaus, eli harvemmalaiset paranee. Ja yleensä tavallinen oire on se alarajojen turvotus. Ja se voi olla pahimmillaan johtaa jopa sitten niihin säärihaavoihin, kun se iho ajan saatossa ohenee, kun se turvotus siellä on. Ja sitten siellä voi olla muita oireita, esimerkiksi tämmöistä painon tunnetta, kiristystä, koska se iho on pinkeänä, niin se tuntuu kiristävänä. Kutinaa voi myös joillakin olla ja särkyä ja väsymystä siellä raajoissa. Ja pigmenttimuutos on yksi kanssa semmoinen, mikä pintalaskimot aiheuttaa semmoista tummempaa väriä, sävyä, pigmenttimuutosta siihen ihoon, niin se on kanssa pidemmälle edenneessä laskimon vajaatoimessa ainakin mahdollinen. Ja lääkäri yleensä määrittelee vaikeusasteen, esimerkiksi jos puhutaan maksusitoumuskäytännöistä, niin lääkäri määrittelee sen vaikeusasteen, että onko tämä laskimon vajaatoiminta sitten tämmöinen maksusitoumuksin korvattava vai ei. Ja yleensä laskimon vajaatoiminnassa se on kompressioluokka 2, se mitä käytetään. Kompressioluokkia tosiaan on 4 ja 1 on se kaikista kevyin niistä. Sitten suonikohjuista. Se on kanssa tosi yleinen. Kyseessä on pintalaskimoiden tämmöinen laajentuma. Eli jossa laskimon seinämä vähän niin kuin heikentyy ja laajenee ja sitten aiheuttaa turvotusta. Se voi olla myös särkyä. Pitkään jatkuessaan voi tulla ihomuutoksia tai haavaumia. Ja lääkinnällinen hoitosukka lievittää oireita. Lääkärit monesti ohjeistaa hankkimaan kompressiosukan suonikohjujen ensihoitoon. Ja jos se ei auta, niin sitten voi olla, että tulee sitten tämä operaatio kyseeseen. Eli sitten puhutaan laserhoidosta tai vaahtoruiskutuksesta tänä päivänä. Nykyään vähemmän enää operoidaan leikkaamalla. Ja myös sitten jos tulee vaikka vaahtoruiskutushoito, niin monesti se on näin, että sinne ei pääse edes operaatio, jos ei ole kompressioluokan 2 hoitosukkaa valmiina. Ja he pukee sen sitten siellä operaation jälkeen. Tämä on yleinen käytäntö, ainakin täällä Savonmaalla. Sitten hoitava taho myös ohjeistaa sukan käytön.
kesto, eli jos on tämmöinen vaahtoruiskutusoperaatio esimerkiksi ollut, niin sitten saattaa olla pari vuorokautta pidetään yhteen putkeen sitä sukkaa ja sitten sen jälkeen aina vaan päivisin, aamulla laitetaan ja illalla pois. Semmoisia ohjeistuksia yleensä on. Sitten lymfedema on krooninen turvotussairaus, ja kun tuo lymf tuossa kertookin, niin puhutaan imuteiden toimintahäiriöstä, eli immunestekierrossa on se ongelma. Yleensä se on pysyvä turvotus, eli se pysyy siellä, se ei lähde välillä pienenee ja isone, ja iho paksuuntuu, eli se on vähän erilainen kuin tuo laskimopajaatoiminnan turvotus. Kudos voi kovettua. Tämmöinen lymfedeema voi kehittyä esimerkiksi leikkauksen tai sädehoidon jälkeen, eli kun imusolmukkeita on sieltä poistettu tai ne on vaurioitunut, niin sen jälkeen voi tämmöistä lymfedeemaa esiintyä. Se voi olla myös synnynnäinen, että joillakin on perinnöllinen tai taipumus tähän. Perinnöllinen tai synnynnäinen, joo, eri asia. Hoito perustuu erityisesti varhain aloitettuun kompressiohoitoon, eli sillä saadaan parhaimmat hoidot, vaikutukset sinne. Liikunta on tärkeä, ja sitten monesti on myös yhdistettynä lymfaterapiaan. Lymfaterapia itsessään ei sitä pidä sitä nestettä sieltä pois, turvotusta pois, vaan se on ihan olennainen osa sitä on tämä kompressiohoito. Yleensä lymfedeemassa käytetään kompressioluokkana kompressioluokka 2-4, eli vähän topakampaa kuin tuossa laskimovajaatoiminnan turvotuksessa. Sitten on tämmöinen lipedeema, ja tämä lipedeema on tämmöinen vähän heikosti tunnettu, ja se on sillä tavalla hankala, että se monesti sekoitetaan ylipainoon tai sitten siihen lymfedeemaan. Ja tämä voi omalta osaltaan olla sit haastava tuolla lääkärin vastaanotollakin sitten. Tämä on heikosti tunnettu myös siellä puolella. Eli rasva-aineenvaihdunnan sairaus, ja sitä rasvaa kertyy symmetrisesti, eli erityisesti sinne alavartaloon. Ja yleensä siinä on sellainen puoli vielä, että jalat nilkosta alaspäin pysyy hoikkina. Että se on semmoinen aika selkeä huomio siinä, että sitä rasvaa kertyy ja sitä turvotusta kertyy sinne nilkoista ylöspäin. Ja aiheuttaa usein kipua, mustelmaherkkyyttä ja sitten liikkumisen rajoittumista. Jos ajatellaan, että siellä on paljon sitä massaa ja painavaa, yleensä se massa on painavampaa vielä, vähän tuommoinen rasvaturvotus, niin se rajoittaa sitä liikkumista, on raskasta liikkua. Ja sitten semmoinen merkittävä, että se ei myöskään lähde laihduttamalla se rasva poistu siellä, vaikka kuinka yrittäisi laihtua. Ja tässäkin varhainen kompressio on tärkeä, fysioterapia ja sitten kaikki, mikä lievittää oireita, eli tietysti kipu varmaan on se yleisin, mitä siinä sitten hoidetaan sen lisäksi. Näissä on useimmiten on kompressiosukkahousu se, mitä käytetään, mutta toki voi yhdistää esimerkiksi polvisukka-mittaisen sukan ja siihen sitten tämmöisen vähän niin kuin kaprihousun, tai leggingsin tyyppisen, eli vähän niin kuin kaksiosainen, se voi olla helpompi monesti pukea päälle kuin semmoinen ihan sukkahousu, koska kyseessä yleensä näissä on vahva materiaali, millä tämmöisiä lipedeemia hoidetaan, niin voi olla, että kaksiosaisuus on, kahdessa osassa on helpompi pukea. Sitten tuotteen valinnasta ihan. Eli mahdollista on valita vastaanotolla sitten
onko se polvimittainen, reisimittainen sukkahousu ja onko se avo- tai umpikärkinen. Eli aina sen mukaan, mikä se hoitoalue on. Jos se on nilkan alueen turvotus, niin silloin polvimittainen riittää. Jos siinä on polven alueella on turvotusta tai suonikohjuja on siinä justiin taipeen kohdalla, niin polvimittainen ei silloin ole hyvä ratkaisu, vaan silloin mennään sen yli, sen hoidettavan alueen yli. Eli silloin se olisi reisimittainen tai sukkahousu. Ja sitten on avokärkinen tai umpikärkinen on vaihtoehtoja. Eli se tarkoittaa sitä, että se tulee siihen päkiän kohdalle asti se sukka, mutta varpaat on paljaana. Ja se avokärkistä en suosittele silloin, jos siinä on siinä päkiän tai jalkapöydän alueella turvotusta, koska turvotuksella nesteellä on taipumus aina mennä sinne, mihinkä se pääsee, ja jos se jalkaterä on auki, niin se herkästi sitten menee sinne varpaisiin se turvotus. Jos sitä paljon siinä päkiän jalkapöydän päällä on, niin silloin se on vähän haastavampi. Avokärkistä voi käyttää myös, jos on varpaissa jotakin ongelmaa, jos tarvii vaikka käyttää siellä lampaanvillaa tai hiertymiä tai muuta, niin silloin avokärkinen sukka voi monesti olla hyvä vaihtoehto. Tai muuten siellä on jotain ongelmia, että aiheuttaa kipua, vaikka tuo umpikärkinen, sitten kun siinä kevyt kompressio siihenkin tulee. Sitten mitä lisätarpeita, niin valintana on standardi tai mittatilaustuote. Eli aina kun otetaan mitat, niin sitten me katsotaan, tarkistetaan, että meneekö se siihen taulukkoon vaikka kokonaisuudessa. Jos kaikki mitat menee vaikka kolmoskokoon, standardikokoon, niin silloin me valitaan se standardisukka. Ei ole mitään tarvetta sille yksilölliselle sukalle. Mutta tosiaan aina otetaan mitat ja varmistetaan, että meneekö. Mutta ne pitää tosiaan joka kohdasta mennä nilkan, pohkeen, jalkaterän osalta kaikista kohdista mennä siihen kokoon, koska muuten se ei toimi optimaalisesti. Sitten, jos se ei mene siihen, sitten tilataan ihan yksilöllinen mittojen mukainen sukka tai housu, ihan mikä valitaan. Sitten tarvitaanko vetoketjua? Monesti tulee lähetteellä ihmisiä, joilla on sanottu, että vetoketju ehdottomasti, mutta vetoketju ei aina tee autuaaksi sitä pukemista. Että siinä joutuu kuitenkin, jos ajatellaan, että vaikka käsivoimat on se ongelma, tai kurottautuminen tai mikä milloinkin, niin että vetoketju voisi auttaa, mutta siinä joutuu vetämään, kun se on tiukka, niin vetämään ne vetoketjun reunat lähemmäs toisiaan ja pikkupätkissä pystyy sitä aina viemään ylöspäin, että sitä ei voi kerralla vetästä, että siinä joutuu aika paljon tekemään töitä kuitenkin. Mutta joissakin tapauksissa, esimerkiksi jos on vaikka säärihaava kyseessä, niin sitä voi käyttää sen kanssa ja silloin on helppo hoitaa niitä säärihaavoja sinne laput, kun on siellä hoitolaput ja muut käytössä, niin vetoketjun kanssa ne toimii paremmin sitten, niiden hoitaminen. Sitten on esimerkiksi silikooni on yksi vaihtoehto, että voidaan laittaa silikooni sinne. Reisisukissahan tuommoinen kuvassa oleva näppyläsilikooni onkin melkein kaikissa vakiona, mutta voi saada senkin ilman toki silikoonia. Mutta silikooni auttaa siinä ylhäällä pysymisessä, että jos jalan rakenne on sellainen, että ei ole selkeitä semmoisia ripustumiskohtia, mihinkä se voisi asettua se sukka, että vaikka pohje on suhteessa polveen niin suora, on vähän niin kuin V-mallinen se jalka, niin siinä on hankalaa, että se pysyy ylhäällä, niin joskus pitää laittaa sitten silikoonia, niin se pitää sen paremmin. Silikoonejakin on erilaisia sitten vaihtoehtoja. Materiaaleista sitten on pyöräkudottu vai laakakudottu. Ja ihan perus semmoinen ohjeistus, mitä käytän itsekin, niin on se, että jos siellä jalassa on semmoista poimuttumista, eli on se turvotus vähän isompaa, ja sitten sinne tulee semmoisia selkeitä poimuja sinne nilkan tai pohkeenkin alueelle, että joskus voi olla paljon sitä turvotusta, niin silloin pyöräkudottu, joka on yleensä ohuempi materiaali. Se on vähän tuommoinen, jos vertaisi kaupan noihin sukkiin,
sukkahousuihin, jos deniereistä puhuttaisiin, niin se olisi joku tuommoinen 40, 60, sitä luokkaa deniereissä. Noi pyöräkudotut, ne ohuimmat niistä, niin sen luokkaista, mikä tuossakin kuvassa, niin tuommoisia ne on ne ohuimmat niistä. Mutta silloin, jos se on sitä poimuttumista, niin silloin mä suosittelen heti suoraan laakakudottua, joka on semmoinen nimensä mukainen kudottu laakaan, ja sitten siinä on yksi sauma siellä takana. Yhdistetään sitten se laakakudottu kangas sitten yhteen sillä ompeleella. Mitat aina otetaan aamulla mielellään, koska turvotus on yleensä vähäisintä silloin aamulla. Ja meillä otetaan tosiaan aina mitat, oli sitten kyseessä mikä tahansa malli. Ja ohjataan pukeminen, se on meillä ihan vakiona, että aina ohjataan pukeminen ja miten sitä sukkaa hoidetaan. Se on tosi tärkeää. Se vaikuttaa siihen sukan tai kompressiotuotteen ikään sitten. Että se hoidetaan oikein ja puetaan oikein. Tässä on vielä näistä paineluokista, että mitä niitä on. Paineluokka 1 on ne kevyin ja sitä voi käyttää vaikka lentosukkana ihan hyvin ja yleensä melkein kelle vaan voi sitä suositella, paitsi tietysti ne mitä siellä oli kiellettyä, mutta voi suositella. Levottomat, väsyneet jalat, lievät suonikohjut, semmoinen kevyt turvotus, vaikka päiväaikaa, kun joutuu töissä seisoskelemaan tai tämmöiset lämpötilavaikutukset ja muut, niin semmoisiakin silloinkin voi käyttää kompressioluokka 1. Ja tuolla ylhäällä on elohopeamillit, mitä niissä on määritelty noihin paineluokka 1. Raskauden aikana suositellaan paineluokka 1, mutta sitten jos on hankalampi turvotus, niin joskus lääkärit sitten sanoo, että voi laittaa 2. kompressioluokan. Ja tosiaan suonikohjuleikkausten jälkeen ja ihan voimakkaampi turvotus, posttraumaattinen, eli justiin näiden nilkkavääntymisten ja muiden jälkeen, niin voi käyttää 2. Tämä on ehkä paras käyttää 2, koska saadaan tehoja eniten. Ja pinnallisten laskimotukosten jälkeen, eli niiden trombien jälkeen. Ja säärien haavojen hoidossakin käytetään paljon 2. 3. ja 4. on sitten vähän harvemmin käytettäviä. Niitä voisi kyllä enemmänkin käyttää ihan julkisellakin puolella, 3. varsinkin. Eli silloin kun on vakava turvotus, ja niitä aika paljon on. Ja sitten toistuvia haavaumia. Sitten jos on lymfaattinen ödema, eli tosi voimakas tuokin. Ja elefanttiaasis on sitten kertoo jo vähän sitä, että se jalka on vähän semmoinen elefantin jalan oloinen. Eli noissa sitten sitä 3. ja 4. 4. en ole koskaan 18 vuoden aikaan kellekään laittanut vielä, mutta 3. kylläkin. Sitten miten niitä käytetään? No tukisukkia, kun sellaiset hankkii, niin niitä kyllä kannattaa käyttää koko päivän, joka päivä. Eli sukat puetaan aamulla ja sitten otetaan pois illalla. Joskus kuulen sanottava, että kun rupesi tuntua niin tiukalta, että kun päivän mittaan se turvotus yleensä sitten niin kuin lisääntyy siellä, niin sitten jätetäänkin se pois, mutta tärkeintä on, että sitä pitäisi vaan. Ja valmistaja takaa puolen vuoden ajakseen kompressiotakuun. Pukeminen on tärkeää, eli pukemisen oppii vaan tekemällä. Eli siihen on tekniikkaa. Tuossa onkin vierellä tuommoinen videointi, ja näkyykö kaikille siellä. Ja näitähän löytyy netistä kanssa, ihan kompressiosukan pukeminen, niin sillä niin myös näitä ohjeita. Mutta 2 kerran käännetään ensin se sukka, ja sitten se vedetään jalkaan se jalkateräosa, ja sitten käännetään se 2 kerran ollut yläosa sieltä. Kumihanskat on oleelliset.
varsinkin sillä, että ei riko sitä sukkaa, eli kynnet ei riko, eikä kantapäässä, jos on kovettumia, niin ei riko. Ne on ne tärkeimmät, mutta se, että ei sormien kynnetkään riko sitten pukiessa, että pysyy hyvänä se sukka. Ja sukka asetellaan siihen jalkaan, sitä ei vedetä niin kuin yläreunasta sille voimakkaasti, vaan se asetellaan sille hoidettavalle välille, eli tuossakin polven alapuolelle, ja sitten tasoitellaan se sukka siihen. Et ne on hyvin venyviä monetkin materiaalit, että tuokin sukka varmaan menisi hänellä tuonne polven yläpuolelle ihan helposti, mutta se pitää asetella sille välille. Ja materiaalivalinta monesti auttaa asiassa. Paksut materiaalit monesti on helpompia pukea, eli vielä helpompia kuin tämä malli esimerkiksi tässä, niin semmoiset laakakudotut materiaalit, ne on paljon helpompia pukea, ja ne on myös yllättävän ilmavia, että monet tykkää, että ne on kesälläkin hyviä käyttää, joskus jopa parempiakin kuin nämä pyöräkudotut. Apuvälineitä pukemiseen löytyy tuon kumihanskojen, pitää olla nahkea tuo sisäpinta hanskoissa, niin myös sitten tuommoinen kehikko esimerkiksi on tuossa, jos on hankala kurottautua, että selkävaivaa on, niin tuo kehikko on sitten siihen yksi esimerkki. Miten voi hankkia? Eli täältä vastaanotolta, Respektan vastaanotolla voi hankkia joko lääkärin lähetteellä, voi olla maksusitoumuskin, tai sitten ihan itse maksavana. Ja meillä aina täällä haastatellaan ja tutkitaan ja sitten lähdetään sitten mittaukset tekemään. Ja sopivin materiaali valitaan sitten yhteistuumin. Meillä on verkkokauppa, mistä on saatavana myöskin sitten noita tukisukkia. Ja meidän valikoimassa on laadukkaita saksalaisia Juutso-sukkia. Ja näitä on myös siellä verkkokaupassa. Värivaihtoehdot on musta ja peike. Meidän vastaanotolla on paljon laajempi värivalikoima. Eli on ihan trendivärejä. On oliivivihreästä ihan tuommoinen korallipinkki. Korallin värissä. Mutta on tosi paljon on sitten värivaihtoehtoja, mutta verkkokaupassa on rajoitettu määrä tällä hetkellä. Mutta sieltä saa sitten, jos ottaa itse mitat, niin sieltä voi löytyä sitten myöskin sukkia. Sitten on tullut noita kysymyksiä etukäteen, niin katsotaan mitä siellä olikaan. Miten saa apuvälineeksi hyvinvointialueella oli yksi kysymys. Ja se on yleensä oma lääkärin lähettämänä. Voi niitä lähteä eteenpäin viemään, eli oma lääkäri suosittelee niitä. Monella paikkakunnalla siellä sen lisäksi sitten lääkäri ei niitä päätöksiä tee, vaan se on kuntoutustyöryhmä tai apuväline yksikön taho sitten, mikä ne päätökset tekee. Se vähän vaihtelee eri paikkakunnilla, mutta aika usein se on, että siellä on joku kuntoutustyöryhmä, joka käsittelee aina niitä eteen tulleita suosituksia ja sitten sen mukaan puoltaa tai kieltää. Ja kesäkäyttöön ohuemmat sukat, joo, monet sitä toivoo, mutta kyllä se just se 40 denieriä vastaava sukan paksuus on ehkä se meidän ohuin. Elikkä se tarkoittaa sitä, että jos olisi ohuempi, niin siinä ei sitä kompressiota saada niin tehokkaaksi. Että se siinä on se hankaluus varmastikin, mutta ei niitä ei kovin ohuena semmoisia, ainakaan kakkoskompressioluokan sukkia. Että semmoista ykköstä voi olla joissakin toimittajilla sitten, tai oikeastaan alle ykkösen, eli semmoista vähän kevyempää. Sitten liikkuva ikäihmisen jalkojen turvotuksesta on ollut kysymys, kun on valtimovajaatoiminta. Valtimovajaatoimintahan on se vasta-aihe, ja silloin ei suositella niitä sukkia. Todennäköisesti sitten siihen turvotukseen on joku nesteenpoistolääkitys olemassa, ja sillä sitä ehkä sitten hoidetaan. Että tämä kannattaa lääkärin kanssa sitten, että onko siihen muuta, niin kuin lääkärin kanssa keskustella, että onko siihen mitään muuta vaihtoehtoa, mutta kompressio ei tule kyseeseen, jos on valtimovajaatoiminta, ihan semmoinen
mittavampi, mutta se kannattaa lääkärin kanssa keskustella siitä, että missä mennään. Sitten tuossa on tuommoinen, kun diabeetikko ei saa käyttää puristavia sukkia. Mä luulen, että tässä on ehkä kyse semmoisesta, kun tulee meillekin asiakas, että haluaisi normaalit sukat, jotka ei purista. Ja niitähän on diabeetikoille valmistettukin semmoisia, jossa ei ole sitä puristavaa yläreunaa. Eikä tässä voi olla se, että niitä yritetään välttää ja se on hyvä, että vältetään, koska se neste ei pääse sieltä ohi kulkemaan, jos sinne jää niitä puristavia reunoja. Se on ihan hyvä juttu näin. Mutta sitten lääkinnällisissä sukissa se on ehdoton. Diabeetikot on isoin asiakasryhmä meillä. Eli kun yritetään saada se turvotus sieltä pois, että se iho ei ohene eikä tule niitä haavoja, mitkä on diabeetikoille tosi huono juttu. Sitten varpaanvälihautumat, joo, eli se oli jossakin yhteydessä, taisi olla tämä kysymys, siinä oli ehkä jotain laajempaakin, mutta se, että varpaanvälihautumiahan monesti hoidetaan jollakin, voi olla vaikka se lampaanvilla siellä varpaan väleissä, ja jos on taipumusta tähän, niin avokärkinen sukka on mahdollinen. Ja just se, että jos ei siellä vaan ole sit hirveästi turvotusta siellä päkiän jalkapöydän alueella, niin avokärkinen sukka voisi tulla tuossa kyseeseen sitten. Toki se voi umpikärkisenkin sukaan laittaa, jos on vaikka se lampaanvilla siellä, että ei se niin kuin este ole siinä. Kuinka kauan tukisukat pysyvät hyvänä, kun pesee joka päivä? Ohjeistushan itse asiassa on tuo, että me joka päivä pestä sukkia. Valmistajilta tulee tällainen ohje. Koneessa pesu on yleisin näistä, että voi pestä koneessa 40. Tukisukat pysyy ehjänä hyvin hoidettuna ainakin sen puoli vuotta, eli se kompressio pysyy, se puristus pysyy, ne takaa sen puristuksen, nuo toimittajat. Puoli vuotta pysyy hyvänä, eihän se siitä heti kerrasta huonone ja kestää varmasti sinne asti, jos sen käyttää oikein. Pitää kantapäät, että niissä ei ole kuivia kohtia ja varpaankynnet, sormenkynnet hyvänä ja pukee oikein. Niin kyllä ne kestää sen puoli vuotta ainakin. Tiedän, että on vuositolkullakin joillakin ollut. En ehkä enää ole puristanut sitten, kun ovat tulleet vastaanotolle parin vuoden vanhoilla sukilla. Toimivatko tukisukat MS-tautia sairastavalle, jolla jaloissa turvotusta, kovaa kipua ja jäykkyyttä? Joo, kyllä sopii. Tuohon kipuunkin ne voi itse asiassa jopa auttaa. Ja myös jäykkyytenkin voi auttaa. Semmoinen asentotunto paranee monesti myös, kun tulee puristus ulkopuolelta, niin se voi parantaa myös asentotuntoa siellä raajoissa. Ja toki siihen turvotukseen ensisijaisesti heti voi sitten auttaa myöskin. Mutta ehdottomasti ei ole este MS-tauti. Ja sitten on Fortilax-nilkkatuki, mä luulen, että tiedän, mistä on kyse, tai muita jalkaterättömiä vaihtoehtoja. Fortilax-nilkkatuki ei ole sillä, että se on kompressio monesti tuista, jos puhutaan polvituki, nilkkatuki, niin monesti niistä puhutaan myös kompressiotukeena. Ne tukee sitä paikallisesti sitä aluetta, että sekin ei tule niitä kipuja, mutta yksilöllisenä voidaan valmistaa vähän vastaavan tyyppisiä, mutta ne ei ole sitten välttämättä niitä turvotuksen hoitoon tarkoitettuja, jos se on hyvin pienellä matkalla se tuki. Että se tarvitsisi olla pitempi sitten. Täällä on muutamia vielä, mitä ei tässä slaidilla, niin näitä itse asiassa ennakkokysymyksissä oli vielä muutamia tämmöisiä, että voivatko umpikärkiset tukisukat aiheuttaa kynsimuutoksia? Ei ne yleensä, siinäkin otetaan mitat, jalkaterän pituusmitta otetaan aina. Ja
joskus tiedän, että lisätään, sit, jos on tämmöinen pelko, että ne puristaa, niin sitten lisätään siihen vähän sen pituusmittaa, että se ei sitten purista, tai leveysmittaa, mutta ei pitäisi aiheuttaa, että kyllä se on semmoinen se kompressio, että se ei niin voimakas ole. Entäs sitten kysytään, että löytyykö kompressiotuotteita leveille pohkeille? Eli tässä on 42-50 senttimetriä eri pituisille pohkeille, lukee Joo. tässä kysymyksessä. Joo, itse asiassa löytyy vakionakin joitakin tommosia. Se riippuu siitä, että mikä se nilkan paksuus on. Jos nilkan paksuus menee suhteessa sen pohkeen kanssa, niin voi olla, että vakiokokoisena löytyy, mutta jos sitten taas nilkka on hyvin hoikka suhteessa siihen pohkeeseen, niin silloin se voi olla, että se ei vakiokokoisena, mutta sitten yksilöllisenä ratkaisuna kyllä. Eli mä katson tästä, meillä on esimerkiksi 53 senttiä on tuo meidän yksi tuote, ja siinä on nilkan ympärys on sitten 30-33. Eli semmoinen esimerkiksi on sitten vaihtoehto tämmöiseen. Se on se yksi koko. Ja sitten on 27-30 on nilkka ja sitten pohja on 50 asti. Että siinä se pitää kaikki ottaa huomioon. Ja sitten täällä oli tämmöinen kysymys, että suihkun jälkeen ohjeistetaan pitämään noin puolen tunnin tauko ennen tukisukkien laittoa. Pitääkö tämä paikkaansa ja miksi? Joo, se voi olla, että siinä tarkoitetaan sitä, että kun on käynyt suihkussa tai hikoillut tai muuta, että iho on nahkea, niin se sukan pukeminen on haastavampaa. Monet sanookin, että minä en voi mennä uimahalliin, niin en kyllä sinne ota niitä sukkia mukaan, kun se pukeminen on hankalaa. Eli se varmaan tarkoittaa sitä, että antaa ihon kuivua ensin ja sitten vasta pukee ne sukat jalkaan. Samoin kuin rasvaaminen, että mieluummin rasvataan illalla jalat kuin sitten ennen sitä sukkien pukemista, tai ainakin antaa sen rasvan kuivua. Entä sitten, että voiko nesteen tai jonkun ruoka-aineen nauttimisella vaikuttaa hoidollisesti ilman tai kompression kanssa jalkoihin ja nilkkoihin? Nyt on semmoinen alue, että minä en ihan noista juomista ja tuommoisista osaa sanoa, että mitä ne, en tiedä. Jotakin varmaan ruoka-aineita tai nesteitä on sellaisia, jotka poistaa sitä nestettä, mutta ei varmaan niin tehokkaasti, että niillä olisi ainakaan yhdessä vaikutusta sen kummemmin. En osaa vastata tähän. Joo. No sitten täällä on vielä tämmöinen, että pitääkö käsivarsien turvotus myös hoitaa? No paljon hoidetaan käsivarsia. Se riippuu tietysti mistä se johtuu ja onko se... Joo, kyllä siis hihoja, hanskoja menee myös ihan samalla lailla kuin sukkia ja sukkahousuja ja reisisukkia ja muita. Että kyllä hihoja ja hanskoja, että jos siellä on esimerkiksi vaikka rintasyöpäleikkauksen yhteydessä on vaikka imusuojelmukkeita poistettu kainaloalueelta, niin aika yleisesti siihen sitten, jos se turvotus tulee, niin sitten ei aina tule kyllä turvotusta, mutta jos tulee, niin sitten sitä hoidetaan. Tukihihalla, kompressiohihalla. Kyllä. Siinä taisi olla nyt tässä vaiheessa kaikki, ja toki niin kuin ollaan jo sen verran riippaasti yliajalla, että ei varmaan nyt tässä vaiheessa enää, mutta tämä oli tosi hyvä ja hyvä läpileikkaus tähän aiheeseen. Niin otetaan sitten, voitte laittaa meille kysymyksiä myös jälkeenpäin, niin ehdottomasti saa ottaa yhteyttä. Joo, kyllä, ja vastataan mielellään sitten, jos tulee jotakin kysymyksiä. Joo. Ihan Respektasta vielä mainitsen sen verran, että jos ei ole tuttu teille, niin Respekta on tämmöinen valtakunnallinen toimija. Me hyvinvointia edistetään ja apuvälineitä ja terveysteknologiaa yritys, ja meillä on pitkät juuret Suomessa. Me ollaan tuolta sota-ajoista lähtien, silloin kun on ollut proteesisäätiö, niin me ollaan sieltä asti täällä toimittu, ja 150 ammattilaista, terveydenhuollon ammattilaista, fysioterapeuttia, jalkaterapeuttia, apuvälineteknikkoa meillä on töissä, ja näin. Tämmöinen on tämä meidän firma.
Ja tässä on vielä verkkokaupasta tosiaan voi katsoa meidän tuotteita, sieltä löytyy paljon. Ja respekta.fi-sivuilta kanssa. Kiitoksia paljon kaikille. Kiitos.